Oikein paljon tervetuloa uuden sunnuntai-pätkän pariin. Tänään me toteutetaan jo pitkään toivottu video, missä mennään vähän pitää hauskaa jetteille surffaamaan. Ei mennä surffaamaan, mutta kaikkea muuta. Meillä on tänään vieras mukana. Tervetuloa videoon. Jaakko Parkkali. Kiitos. Jumalauta. Suoraan syttemiä alkoi. Hyvänäköinen auto. Mitäs tykkää tästä firman kiesi? Joo, kun mä luulen, että tuolla Uberilta ollaan, mutta siis tuotte, kun Joonas, että mulla on pakettiautosta. Mä oon sitten, joo. Tänään tehdään siis kesäinen päivä. Tuossa on tonne vitu sydän edessä. Antaa sen tonne. Sykkäät. Tänään tehdään tämmönen kesäinen päivä. Viime vuonna meillä oli mukana Tuomas ja Litmanen. Ja tänä vuonna ajateltiin, että nyt tehdään vähän muutoksia. Nyt otettiin me hyvä ystävi Jaakko mukaan. Ootko Jaakko jettely ennen? Onks mä kerran? Noni. Hei, otetaan tähän videoon vaikka semmonen... Nyt otetaan tämmönen maltillinen kesän kunniaksi, semmonen 9500 tykkäystä. Sen mä tiedän, että te hoidatte, mutta otetaan semmonen 9500 täyteen. Ja ottakaa hei Jaakon Insta ja YouTube seurata. Kävin itse asiassa itse pyörähtämässä Jaakon videolla. Vedettiin taas tuttuun tyyliin vähän vodkaa sielläkin. Hei, musiikkihetki. Lähti pampaan. Pystyttiin lääväks pari kämpää. Ei juotu pekkiin mietoja. Herätti keskeltä peltoa. Kruunalla kotiin. Ja klaalla Esson baari. Nyt aina paluta happi pompissa. Yeah. Sehän kiristää palleen vitun paljon se semmonen märkä. Niin, siis mulla on vitu iso kyrpä. Siis niinku mulla on himas semmonen. Siis silleen, no niin, mä pidän vaan semmoista joka päivä himas päällä. Tässä on ollut vähän kaikenlaista jystöä. Viis päivää ja luokatot rystöä. Nyt on kato, festarit. Sori. Kesä. Nyt on kesä. Joten päivällä ei väliä. Kesällä kaikki päivät tuntuu samanlaisilta. Faijan sanoin, kesällä ei ole mitään väliä, mikä päivä ryyppää. No se on kyllä totta. No niin, kesärienot alkaa Surfikin satamassa. Meillä oli täällä ne vaikuttajabileet joskus, jos te muistat. Ja nyt täällä on vähän muuttu, tänne on tullut padelkenttä ja nyt me viedään Jaakko tokaa kertaa ikinä vesijäteelle. Laitetaan chiikaille. Siellä on meidän meininki. No niin. Ollaan vesille saavuttu. Mä otin taas mun lemppari oranssin paholaisen. Tää oranssi on kaikista paras ja nyt me ollaan saatu Jaakkokin vesille. Siellä on Jakelahesta. Vittu vaan jännittää! Niin nyt lähdetään kohti tonne. Tuolla on vesistö. Odottaa meitä. Mä oon vittu liäke. On sit niin nättiä kuin vaan voi olla. Ja Parkkali painaa. Toi jäi ihan mehuis. Joo, mehuis. Miami Vice, baby! Ai, mamma. Vittu, tää on Rooperannista! Tästä tulee mahtava päivä. Toivottavasti te viihdytte tän videon parissa. Kyllä nimittäin. Ei se tee sitä, nyt vittu se tekee sen! Se tekee sen jo tässä kohtaa, vittu! Ai, etti vedet niskaa! Onko kylmää? Ja nyt on ihan tulva. Ai! Olisiko se on meressä? Siinä se näkyy! Ja löytää! Nyt menee limpistä. Tultiin ekaa kertaa elämässämme käymään laguunissa ja pojilta vähän tunnelmia. No siis hyvällä fiiliksellä, siis koska vesipetoja me ollaan. Tai mä näin tiedä, mä en oo ikin teidänkaan ollut. Siis mä sanon, että mä pääsen nyt irti ainakin itse, kun tiedät, että sulla on vaan ruumis ja vesi. Me mennään nyt laguuniin tohon vesipuistoon sekoilleen. Me otetaan siellä varmaan joku pikkuskapa, kuka vetää radan nopeiten. Ja sit sen jälkeen meillä on vielä päivän kruunaa. Ja itse asiassa ei vielä päivän kruunaa, koska se on vasta myöhemmin. Mutta meillä on wakeboardi. Ja Jaakko, sähän et oo wakeboardannut vissiin ikinä. Mä en oo ikin ollut, että tää on eka kerta, että kyllä mä niinku odotan. Jännittääks sua? Kyllä mua ehkä vähän jännittää, koska siis mähän niinku mä oon valmis kaikkea tekee, mutta se, et kuinka kovaa mä uskalla mennä, sama on jeteellä. Se, et kuinka et uskalla, että se vetää oolin. Sama on tossa, että uskalla, että se sit vaan niinku antaa kaiken irti, niin kyllä mä vähän jännittää. No niin. Ja... Hyvä, eli teillä on tullut smärkkärit. Joo. Joo, niin se pitkäri tulee sinne selkäpuolelle. Joo. Ja se lappu on sitä varten, että kun viet tuonne vesipuistolle, niin tuo lappu on vastaamaan se vesipuisto liivi. Mä voin ottaa kyllä semmosen kirjan pikkuksi. Okei, no se on. Niin hirveen kokoiset. No joo. You scratch my back, I scratch your back. Noni. Do you want to scratch my back? Kiristää niinku vitusti, mutta tää on vitu jees. Mun on tän hyviä olla.
Vittu tästä jotenkin tekee mieltä, joka on hiplaita. Kai teillä on jätkät nyt tää teidän hengenpelastuskortti. Oho. Tällä lapulla, Laguunin vesipuistolapulla, tällä saa sitten pelastusliivi. Tunnelmaa on. Vesipuisto on suurina. Eka kerta. Nyt me lähdetään vetelemään kuule tonne vesipuistoon. On jotenkin ryhdikäs olo. Vittu, mulla on kauhea patukka olo. Roopekin siis näyttää tällä hetkellä Teemu Pakkanen. Siis silleen niinku... Sitten alkaa tapahtua. Tonne noin. Jaakko hei, näytä mallia. Markkari, kerro onks kylmä. Hyi vittu! Aha, tää pupu on hyvä. Sato muuten silleen niinku ihan kun mulla olisi niinku iho. Ai vittu, kun menee selkään! Mene takas sinne. Mene perään sinne. Oi, oi, oi. Mut tää puku on kyllä tosi jäävä. Mut se puku lämmittää, Jaakko. Mikä se meinas, että se menee selkään? Hei, mutta aika kiva lillutella tässä näin. Kattokaa näin, lillu. Ja tonne pitäis mennä muka. Selvä. Miten tää kiipeily onnistuu? Hyvänäkös toiminta. Voin sanoa, että on ihan maa... Mitä? Helvettiä! Oho! Älä nyt saatana, kun jos sä sieltä tiput, niin mulla käy ihan helvetin huono. Vittu, tää on raskasta. Koita kiivetä. Anna. Joo! Ja kyllä! Tässä on hyvä ottaa niinku brunaa vaan. Niin vois. Tää on hyvä kyllä. Mulla on ihan hirveesti mielipäin. Tää on rivalta korkea. Ihan hirveesti tekis mieli työnnä. Niin tekis, niin tekis. Lapsilla on se juttu, että hiljaa sitä itsesuojeluvaista. Ollaan kuitenkin jo kohdettu ja ollaan oltu maan pinnalla pitkään. Kyllä. Vittu, tää on korkea. Kaikki on tosi hyvin. Sitten. Vuoren huipulla. Mitä sä meet? Meet sä vaan, liuut sä vaan siitä? Niin mä tiedän. Kauhea matka. No niin, mennään. Hasta la vista. Mitä? Helvetti! Millä vauhdilla? Pallitrajehti! Herranjumala! Aijaa, se tuli! No niin, Joona! Toi se meni ohi! Kokonaan! Niin oli! Sä niinku hyppäsit ton! Jätkät me selvittiin ehkä pahimmat. Ensimmäinen. Eka. Ensimmäinen. Nyt mennään tuohon. Nyt mennään tuohon ritilän päälle. Otetaan hetki happi. Jarkko Parkko oli aina Cobra. Vittu sä saa selkää. Kala kuivalla maassa. Anna vähän vitu, Jake. Anna vähän vitu. Siinä on nähty puoli. No niin, nelinkontti puhuttaa. No niin, nelinkontti. Ei, toi on nelinkontti. Siis toi jätkä. Mä kuolen tänne. Oi. Tää nyt ihan apina. Täydellinen! Ei pidä oikealle! Mene oikealle! Mene liiku ite! Liiku! No niin. Vittu hei! Hieno! Kyllä! On se! Se on ihan mahdollista! Se on aivan mahtavaa. Se on niin vaikee. Hei, herra. Se vastuu. Ja mereen. Kysy siinä. Kyllä.
Hei, toi pitää hei. Toi rakennelma se. Kato, Roopu, tää tuntuu. See you, man. Ja ihan smoothisti! Ja ihan smoothisti! Ihan smoothisti! Voi se vetää puuda! Mennään me wakeboardaa, pojat. Mennään, otetaan Laura nyt. Aa, niin kato, kun sä nostat pintaan. Juu, juu. Niin lähtö lähtee tuolta poikittain menosuuntaan kohti polvet koukussa ja kädet suorana. Sitten tästä lähdetään. On siis yllättävän hyvin. Joo joo, tosi hyvän näkön. Oi nyt heilu! Ja nyt meni leviäks. No niin, sieltä tullaan. Ei, se oli lähellä jo! Siinä oli jo tyyli! Hyvä Roope! No niin! Se oli helvetin hyvä toi viimeinen hyppy. Joo joo, se näytti jo sieltä. Se oli yksi niin. Lähellä, ettei se olisi lähellä. Se alastulokin oli hyvä, mutta sit se ei vaan... Tää on jännittävää. Tässä on nyt kontsa. Lauta tuonne menosuuntaan kohti. Se on valmis jo. Mä menen töölöön suoraan vittu. Moi näy enää. Tää mun lauta vaan jatkaa matkaa ton. Ja, joo, nousee. Ja pysy. Ei ihan. Ihan, oli lähellä. Hei kiitos ajat haipista, koska en pelleillä kun tosi, niin kuin tosi vaikea. Mulla tuli jotenkin hölmö olla, että mä lähden kääntää sitä siis. Mutta jos odottaa, että se on pinnalla poikittain tuo lauta. Ja toi oli mun suoritus tänään. Ja... Se on ensi kerran sit parempi. Kyllä. Tollainen suoritus mulla oli eka kerran. Vahva juttu. Nyt Joona heittää semmosen grande finaalia. Näytän niille. Oi. Sielläkin ei mennyt vaan ländää hyvin, mut korkea on ollut niin kevyt, se pystyy hyppiä korkeasta. Hyvä oli! Ja se lälle. Samanlainen suoritus kuin viimeksi. Samanlainen, mut kyllä Joona on meistä nälkäs. Kyllä se haluu ländää niin toi. Sama kohta otti 2-3 kertaa lämmin. Mutta eikö se ole helpompi, että jos se lentää jalalle? Joo, ei ole niinku mitään toivoa tulla alas. Ehjän. Loistava päivä. Ja. Päivä on takana. Heittäkääs tohon vielä yhdet tollaset löysät pois. Kiitos äijä. Kyllä on sellainen fiilis, että on nyt nautittu kyllä kesästä. Ja. Me palataan ensi torstaina uuden Ex on the Beach ja Koukus Pipille uutta paratiisihotellia löytyy sieltä. Ja sunnuntai-videoiden ystäville nähdään taas 2 viikon päästä. Festareita odotellessa. Kyllä. Tulkaa moikkaamaan ja pidetään hauska kesä jälleen kerran. Se on meiltä, hei. Ciao.